Morjesta ja tervetuloa uusimman YouTube-videon pariin. Juuri näin. Tässä videossa me käydään läpi vähän muita meille tulleita TikTok-kommentteja, kun niitä tulee aika paljon TikTokkiin kaikki kommentteja. Näytettiin käydä tätä pikkusen läpi ihan tälle randomisti. Kaikkea keksitään aina siellä kysyä. Niin, täältähän löytyy vaikka mitä hyviä. CF-moton tuohon Z-Forceen tuli hyviä kysymyksiä. Kuinka nopeasti 0-100? Haluan tietää, jättääkö polli. Pahaa mennä sanomaan. Ei ole kyllä kellotettu. Ainakaan vielä. Joo, sit täällä olikin jo. Pitäisikö meidän kellottaa? Selkeä vastaus, että... tonninen turbopolle vie nopeammin. No aika jännä. Sitten joku täällä tuli pätee omalla pollella, että on RJVC:tä ohjelmaa putkeen, Big Bore kittii, kyykin kittii, suuttimia vaihdettu, isompi syyläri. Isompi syyläri. No sillähän onkin vauhtin merkitystä. Mut hirveä päteeminen on aina, ei. Ja sitten kun menee katsoa sitä TikTok-profiiliä, niin siellä näkyy joku kuva, missä pelataan Minecraftia. Yleensä näin. Niin. Eli... tulkaa meillä on me... ottakaa meihin yhteyttä ja tulkaa ajamaan meidän kanssa, niin otetaan siellä niitä. Niin. Juuri tämä. Paljon kivempi. Voitaisiin testata niitä. Niin, kumpikin halutaan ajaa kaikella mahdollisella. Mm. Aivan hirveätä paskaa. Kommenttikäyttäjältä Jonne Hossa. Joo. Meidän kontentti on aivan täyttä paskaa. No, mutta eikö se aika lailla ole? On. Silti kaikki tikkaa siitä. Olin teidän 5. seuraaja. Aika käyttäjä kova. Elmeri.muukka. Aika kova. Tolle pitäisi melkein tarrana. Alkaisitko tekemään yhteistyötä ennemmin Kanamin vai CF-moton kanssa? Ja mä tänne vastasinkin, että me ollaan valittu CF-moto sen takia, että se on ainut mikä tekee yhteistyötä kuskien kanssa. Kyllä, ja tälläkin skaalalla, mitä nykyään alkaa olla, niin alkaa olla Suomessa ja aika harvinaista louhua. Niin. Olisiko tonnisilla keula video? Varmaan parin viikon päästä, kun saadaan ne kasaan. Kun... kamat on vähän palasina. Joo, ajettiin ne talliin ja purettiin palasiksi. Sitten tehtiin TikTokia tuosta kysymys, nähdäänkö MP-messuille. Tänne tulikin aika kivasti vastauksia. Meidän olisi tarkoitus siis tulla helmikuussa MP-messuille ja siellä on CF-motoilla melkein 300 osasto. Ja tarkoitus on, että myös siellä niinku Team Lemisenä edustamassa CF-moton osastolla, jakamassa tarroja ja höpöttelemässä tyyppien kanssa. Ja innolla odotan. Se voisi olla ihan mielenkiintoinen 3-päiväinen. Olemme siis siellä helmikuussa. Sitten mä julkistin täällä tämän CF-moton Team Finlandin. Kaiken näköistä on tapahtumassa. Niin, CF-moto Team Finland ollaan perustamassa ja siinä on 6 kuskia, 4 meidän lisäksi. Ja Raajärven aikaan jälkeen siinä hötäkässä, niin siitä on varmaan aika paljon enemmän. Joo, julkaistaan kuskit siellä Raajärven aikoihin. Mielipide koppimönkkäreistä käyttäjältä Iva Riders. On ne hauskoja, kun niitä käytetään tuohon mähkäteeränläksi. Varsinkin, kun ei tarvi omaa rahaa laittaa siihen, kun on niin saatanan kalli. Sepä se. Oikeasti ollaan, mutta tää on vaan köyhien uliina. Niin, meidän esi ei maksa enää. Niin. Tuo on kyllä ikävä. Veljekset kuin ilvekset. Hyvin pitkät. Kyseltiin vähän, että minkälaista kontenttia tuosta tommisesta sportista, niin täällä on kyselty paljon, että metsätiereviitystä ja soramontuille ja muuta tällaista. Niin sunnuntaina. Sunnuntaina vähän enemmän ja... tulee sitä muinakin päivinä sitten, ja jos ehdottomasti jotain haluatte, niin kommentoikaa, niin koetetaan sen parhaamme mukaan tehdä semmoista. Ota viivat tonnista RZR:ää vastaan, niin siis otettaisihan me viivoja vaikka ketään vastaan, kun meillä olisi ketään kenen kanssa ottaa viivoja. Tästä tulikin mieleen, kun me asutan tässä Joensuun kupessa Ylämyllyllä, niin tänne on tullut nyt taas niin uusia mönkiä, on näkyy tuolla. Niin, jos olet ylämyllyläinen mönkijäkuski ja katsot tätä, niin laita viestiä, niin lähdetään porukassa ajamaan. Kyllä. Ja voi jäämme lähteä mopojakin vastaan. Ne myy kyllä voitetta. Paitsi jos siellä on joku 70cc Airsali lyhyemmille väleille ja mitään muuta. Miten niitä viriteltiin, niitä mopoja? En muista ennen. Mm, sepä. Energiajuomalla vaan arvonnat on ollut aika suosittuja tuolla kyllä. Aika jännä. Niin, porukalle kelpaa Monsterit ja ES. Kyllä. Mitäs sitten täällä on Mikan purkuvideo. Ai että näitä on mukava kahdella nimimerkiltä Komein Honda. Kiva kuulla. Hyvä, että joku tykkää kahtaa. Miten te irrotatte noista uusista mönkiästä rajoittimen, kun eikö niissä ole ekussa ajoitus? Mä oonkin vastannut tänne, että meillä on MyGeniukset, millä me voidaan nopeasti muuttaa sitä ohjelmoita. Ja siis minä vastaan ihan logiteknisistä syystä, että eihän näitä rajoittimia ei oteta irti, että ne on ihan traktoriksi rekisteröityjä vakio
kuntoisia ja täysin tieliikennekelpoisia. Niin, ja aina kun ajetaan keulakusti, niin ollaan suljetulla alueella. Kyllä, juuri näin. Täällä on joku kysynyt, että nuo stagit näyttää hyvältä yleisrenkalta. Niin totta, se on muuten totta. Kyllä. Se on aika suosittu yleisrengas. Se on CF-moto ensiasennus rengas, se oli tossa muissa merkeillä stagia. On varmaan jossain. Niin. Mutta on, stagit on hyvä ensiasennusrengas kyllä. Ja ne kestää sitten tota asfaltillakin ajoa paljon paremmin. Joo. Tuommoista korkeampi palaset renkaat. Mm. Olen seurannut ukkoja ihan alusta asti. Samaa täällä, jos oikein muistan, niin silloin kun näin sen Kanamen aamupalaksi. Siitä alkaa olla muuten jo aikaa. Aika ja videoita. Eikö sitä vuosi ole jo kohta, kun on Kaname ja syöty ekan kerran aamupalaksi. Uskomaton. Nälkä ei lopu. Ei. Aika rien. On, on. Ennen mä inhosin tätä käyttäjää, mutta ei tää enää ole edes paha. Ollaanko me parannuttu vai onko sun... Taso huonottu. Niin. Oi vitsi. Mä ittekö vanhat mönkijät? Joo, meikäläinen möi ja Mikaela on tässä vielä takana. Raato. Se saattaa kohta olla tulossa myyntiin, niin jos kiinnostaa, niin ei kun vaan viestiä tulemaan. Niin. Miksi sulla on Makitan koneet? Eikö sen pitäisi olla Devaltti? Ei, vaan mikä sen pitää olla? Olisiko semmonen punainen kone hirmu kiva? Niin, olisiko Milwaukee? Koska eilen käytiin neuvottelemassa ja Konecenter.com ja Milkkari on meidän sponsorit seuraavan tulevan kauden ajan, eli vuoden kyllä ajan. Tästä lähtien tehdään töitä sitten Milkkarin koneilla. Ja sitten me ollaan myös rakentamassa tästä tallista vähän semmoista kuvauksellisempaa tallistudioa, missä tullaan enemmänkin tuottamaan kontenttia joka paikkaan. Kyllä. Hommat isoksi. Tehkää sammuttimista semmoiset nospullojen näköiset, olisi aika siistit. Vittu, että meidät naurettais pihalle raajaa. Mähän vastasin siihen, että meillä on me oikeasti ne nossit. Joo, joo. Mutta sehän ei olisi pahaa. Puolitoista tonnia maksaa se nossarja täydellinen. Siitä vaan pikkusen ohjelmointi ja sen kaveriksi sitten ja asentaa ne. Se kun napista vaan ja laulua löytyy. Milloin CF-moto tapetit talliin? No melkein tapetit on tulossa, kun meillä on vielä semmoiset isot liput, mitkä tulee tuonne seinälle. Milkkari ja CF-moto liput sinne. Itse sille seinälle, missä se kamera on. Niin. Tuleeko korotuspalikoita? Ei ainakaan alkuun. Katsotaan mitä nuo... Miten pahasti nuo vetarit pahoittaa mielisen noista renkaista ja jos ei pahoita, niin sitten voi kokeilla koronpalojakin. Hmm. Kaikki osatko noihin seffuihin pitää vaihtaa? Ei mitä pakko on. Niin, jos meinaa ajaa sillä tavalla kuin me ajetaan, niin aika paljon pitää osia vaihtaa. Niin, mutta se nyt on ihan sama mikä merkki tuolla on. Hmm. Täällä olikin nohevat laittanut, että jos olisi kanami, niin ei tarvitsisi osia vaihtaa, mutta itse asiassa pitäisi vaihtaa vähän enemmän vielä osia. Niin. Pitäisi vaihtaa etuperät ja pitäisi vaihtaa kytkimet. Ja... Niin, kokonaan ykkösvariaattori, samaa mikä näissä on vakiona. Mm. Se on itse aika paljon tuolla niin TikTokissa tulee hyviä kommentteja, sitten tulee paljon tuommoista niin kontenttia tai niin vastauksia, millä ei niin mitään niin tietoa perässä. Mm. Että isi sanoo, että kiinalaista ei voi ostaa, kun siihen pitää vaihtaa osia. No, jos harrastat samalla tavalla kuin myö ja ostat kannan, niin sun pitää vaihtaa enemmän osia. Että olisi niin tosi kiva, kun ne kommentit perustuisivat johonkin faktaan. Se on aika musta utopiaa, että sinusta tuli sitä paskaa. Se on, koska ikävä kyllä seuraajakunnasta aika paljon 15-vuotiaista jonneja. Mikä ei ole huono asia. 15-vuotiaat jonnetta hyviä tyyppejä. Kyllä. Tererikki kommentoi, on siis tämmönen mönkijä harrastaja, että laittakaa kunnolla kuntoon, niin voidaan sitten Mainarin pihalla tutkia, mitä ollaan tehty. Ja Mainarihan on siis Raajärven tämmönen vanhan kaivoskylän Mainari-niminen yritys, missä on ravintola- ja majoituspalveluita. Kyllä. Siellä sitä varmaan sitten vertaillaan jonkun verran. Aamulla vai illalla vai yöllä? Niin. CF-moto hupparitkin. Joo, meillä on CF-moto hupparit, miettikää. Meillä ei ole. Mun mielestä hienompi noilla levikkeillä. On samaa mieltä. Noin tonnisen levikkeet on mun mielestä hyvän näköiset, ainakin tolleen leikattu. No Mikahan sitä mieltä, että niitä ei kuulu olla. Rapaa lennän muuten tarvitse. Mistä saisi halvan putken CF, mutta on 625? En varmaan missä. Jos ei halua jotain Kiinan aikaa, ei sitä putkea kannata äänen takia vaihtaa, vaan virtaukseen ja sitä muuta hevosvoimia. Siis noihan ihan oikeasti nuo äänet on aivan kauheat, mutta siinä kun sä vaihdetaan vapaammin virtaava putki, sä saat vähän enemmän tehoa ohjelmoinnin kanssa siitä, sä saat koneen lämpötiloja alhaisemmaksi, pakoputken lämpötiloja alhaisemmaksi. Mm. Se on vaan pakko tehdä. Kevenee kuulemma aika paljon, kun ottaa varoitustarot pois. No, Mika. No. Voi.
Konejonnit Joensuu, kyllä. Konejonnit on sponsoroinut meille nämä mönkijät tälle kaudelle ja sponsoroivat myös seuraavalle kaudelle, eli 2 vuotta ajetaan ilmaisilla mönkijöillä. Kyllä, uskomatonta. Mm. Paljon on tuolla kyselty, että mistä rahat kaikkeen, mutta eipä sitä kun tekee tarpeeksi hyvää kontenttia. Ei tarvi rahaa enää ollenkaan. Mut joo, kyllä ei ole mikään salaisuus siis, että se toi Konejonnit on sponsoroinut nämä CF-motot meille. Tai 2 vuodelle sponssoa uudet koneet meille. Vuostonaillaan ja sit palautetaan noin ja rahan taas uudet tilalle ja uudestaan rakennellaan ne. Sitten on Lapuvan Mintein ompelukone vastannut, että miksi CF-moto viritettynä tollaiseksi kuin kanuunassa vakiona yhtä hyvät varusteet ja tehot? No, jokaisella on mielipiteensä asia, mutta faktahan on se, että tonnisesta kannamista niin on penkitetty samoilla ohjelmoinneilla ja putkistoilla ja kytkinsääröillä niin 83 heppaa takarenkailta ja näistä on penkitetty 92 heppaa takarenkailta. Että siinä, ja tästä on olemassa ihan oikea fakta, että nyt voitte lopettaa ne kaikki kanamia on tehokkaampi noilla palikoilla puhe, koska ei se itse ole, sori moi. Sori. Voisi olla. Voisi olla, mutta ei ole. Niin. Ja sitten, koska tähän joku seuraavaksi sanoo, että ei ole todisteita, niin on. Meillä on siitä ihan semmoista niinku faktatietoa, tulostettua tietoa. Joo. Sellaisia juttuja. Kaikennäköistä. Olisikohan siinä jo tarpeeksi? Ollaanko me lännytetty täällä liikaa? Varmaan 10 minuuttia tuli tästä. Mutta siis ainut miksihän tästä videosta tehtiin näin pitkä on se, että me tarvitaan vielä jokuinen tunti katseluita täällä YouTubesta. Meillä lähtee mainostulot rullaan. Eli halutaan YouTube-rahkaa. Ja heti kun se saadaan täyttä, niin voidaan sitten kertoa, että kuinka paljon sitä YouTube-rahaa tulee kuussa. Montako tuhatta YouTube-rahaa tulee? Voitettaisikohan PT-vatoinen YouTube-tuloissa? Me ollaan me ainakin komeampia kuin PT-vatoinen.